Lähtisikö sä yksin retkelle sateella? Uhka vai mahdollisuus? Moikat Maikille. Juostin kauppaan, koska kiire lauttaa. Kävin vaan kaatamassa noi purkit. No ei, nappasin molemmat smoothit evääksi. Ja sit muuten juostiin jo kovaa. Mut miten voi olla, että aina on punaiset valot, kun on kiire? Missasin ton ekan lautan, mutta mennään seuraavalla, eikä täällä vielä ainakaan saada. Perus, minä aina myöhässä. Mut onneksi löytyy tää kukkapelto. Rakastan kaikkia söpöjuttuja. No nyt mä olin ainakin sitten ajoissa. Sieltä se tulee. Päivän asun. On kyllä vähän outoa mennä yksin retkelle. Mua vähän alkoi jopa jännittää. Kaunis joo. Sä ei näyttänyt hirveän lupaavalle, mutta ihanneta se haitata. Täällä sisällä on muuten lusikka. Minähän nautin, sato tai paisto. Tuli ihan kylmä, niin tulin pikkasen lämmittelee. Pian oltiinkin Mustasaaressa ja kohokohta. Täällä lampoito. Urhea yön silmä, ruusu ja ylväs. Ei, en mä kestä. Ruusu. Lampaat on kyllä symppiksiä. Mä sain niin paljon haleja ja rakkautta. Sitten meillä oli yhteinen välipalahetki. Hän mennä syö mun puhelimen. Pikat pusut ennen lauttaa. Moikka lampaat. Ja sit mun pitikin taas juosta, että kerkeen lauttaa. Mikään ei muutu. Näitä pakkasmarjan smoothie marjavälipaloja voi syödä suoraan pakkasesta tai sitten silleen, että ne on vähän sulanut sellaiseksi vaahtomaiseksi. Tää on ihan sikakivaa.